Tervehdys ja tervetuloa taas Vilin vastaanotolle. Tänään sain Artistamanilta, pistetään tämä paussille, replay. No menes nyt, noin. Replayn sain Artistamanilta ja katsotaan, en ole tätä kattonut kertaakaan, koska mun launcheri, War Thunder launcherikin teki jonkun päivityslatauksen. Mä ajattelin, että tuskin toimii enää tää, ja harmittelin mielessäni, että tuskin toimii replay. Mutta nämä lähti päälle. Katsotaan, täytyy toivoa, että toimii loppuun saakka. Viesti oli, että katsotaan nopeasti. Tossa ei 8 kilsiä kauan kestä. Katsotaan kauan meillä kestää sitten. Taas on vähän aikaa. Switch player view. Operator view. Ei. Okei, ei mikäs kaupunki tää on, en muista. Kuitenkin tää yhden pisteen taistelu, okei. Ja Artistamon vetää Venäjällä ja silloin voidaan nyt sitten. KV1E tai joku sen tyyppinen. KV85. Siellä meni ensimmäinen puuma. Eli Saksa vastassa. Kulman takana näkyy suoraan. Tuo on toinen. Tuo on tuolla Jagdpanzeri. Lataa. No hohohoi. Se oli hyvä laukaisu. Se olisi tuolla ekallakin pitänyt vaan tähdätä siihen alapeltiin. Siinä oli ensimmäinen. Melkein 3 minuuttia menty. Ai. Crew knocked out. Siinä oli yksi tappo. Aha. P8. Nice. Katsotaan, mitenkäs me päästäs sillaiten kun. Artisti tiputtaa pommit, että me päästäis kattoon, että mitkä ne pommit menee. Aaleko se tiputtaa ne? Ei tonne savuihin varmaan. Sinne lähti. Se viheltää se, vaikka tää on paussilla.
Mitenkä me päästään tonne? Oiko tota nyt sitten Free Chase kamera? Apuva. Missä se artsi pommaria? Tuolla. Missä mun hiiriä? Pysyttäisikö me perässä? Nyt ainakin pysytään. Mä en oo tämmöstä kokeillutkaan. En ole tämmöistä ikinä kokeillut ja taas kokeile. Tuo vähän tuntuu hitaalta nyt, mutta se voi olla sitten kiire, kun... Ai se on vielä näin päin. Joo. Aalle se sen tiputti aika lailla. Ei aan ylitti, tulee se tonne. Ei osu se tohon kirkon torniin. Mitä ihmettä? Kruunoketa 1, 2, 3, 4, 5. Montako siinä kuoli? Täältähän me nähdään. P8:lla Panzer 4 lähti. Toinen Panzer 4. Tiger H1, Stur Imeli, PT 76 ja STRV ja Churchill. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 yhdellä pommilla. Aika jees. Nice. Eli 8 kilsiä 4 minuuttia, siis sillä lailla, että mennään yksi tankilla ja sitten P8 ja P8 7 kilsiä. No ei, siinä paljon nokka tuhissu. Otetaan sille kahvit. Meinaakohan se lisää tappaa? Oh yeah! Niin mäkin sanoisin. Tää hakee lisää vaan. Vai, ai ai, moskitto tulee. Ei se lähti pois, Messerschmitt. Ei se lähti pois. Vähän vinosta tulee tohon, mutta ei se haittaa. Seven kills, madman. No sitä se kyllä. Ai ai, Messerschmitt tossa. Se tuhos ton toisen PE-8. Ei ihan kerenny ampuma-alueelle niin sanotusti. Ne voitti silti.
Hei. Kohtuu lyhyt toi matsi. Ärsyttävä toi Messerschmitt. Ja matsi loppuu siihen. Hieno oli, hei, oikeesti. 8 kissiä yhteensä 7 yhdellä pommilla. On toi niin kuin ihan järkyttävä toi P8, kun sillä pääsee pommittaa hyvin, niin ihan järkyttävä hyvä. Nautitaan tästä ja palataan sitten taas pian taas lisää videoita. Moro!